Tässä on kokis. Mä sekoitetaan tätä. Ja sitten katsotaan. Hetkinen, heittää tota, heittää. Noin. Sitten. Laita tota kiinni. Ota. Sitten. Hetkinen. Vähän. En mä näytä. Hetkinen, heittää tota. Ei, kupat. Hei, anna mulle. Katsotaan meneekö. Anna mulle. Anna. Hetkinen. Avaa. Pistetään tonne sitten. Avataan nyt sitten. Hetkinen. Kattokaa, sä tippuit noin. Niin. Avataan. Nyt. Anna mulle. Anna. Sitten potkastaa tätä. Ei, anna mulle.